Noin. Naisten korisliigaottelu Espoo Baskettiin Vimpelin veto päättyi kotijoukkueen voittoon 99-67. Otetaan kommentit eka pelaajilta. Let's take comment first from the players. The visitor team. Saya Smith, your comments. I think that we're going to focus on our defense. I think that our opponent plays very well. Yeah. Okay. First time in Finland for your personally. Yes. First see how it feels. Cold. Cold. Very cold. But it's very nice. I love the snow. All right, thank you. Okei, ja sitten kotijoukkueelta kommentit Kiia Mäntylä. Ole hyvä. Yes, päästiin hyvin haltuun tällä kertaa tässä paikkahyökkäyksessä ja saatiin siitäkin onnistumisia aikaisempiin nähden. Ja sitten päästiin juoksemaan oman tyylin mukaan kenttään ja saatiin siitä helppoja kohdea myös. Okei, hyvä. Kiitoksia. Players, you can Thank you. continue. And then otetaan valmentajat seuraavaksi. Joo, ja sitten kommentit eka vierasjoukkueen Jarkko Mäki, ole hyvä. Onnittelut Epettele voitosta, kuten tässä vähän ennakoitiin ja ennakkoon kirjoitin, niin meillä on ollut meidän niin sanottu kivijalka aika lailla rikki tämän vuoden puolella. Että fyysisyys ja läsnäolo ovat niin kuin loistaneet poissaolollaan. Ja kyllä ne tänäänkin loisti, että 20 hyökkäyslevypalloa ja menetysmäärä oli tänään taas yli päälle 20 ja 24 heittoa enemmän kuin vastustajalla. No, se 2 viikkoa aikaa seuraavan pelin nyt sitten etsiä näitä kahta elementtiä lisää meidän pelille. Okei, kiitoksia. Ja sitten kotijoukkueen Niko Helman, ole hyvä. Tosi hyvä suoritus meiltä kaikin puolin, että puolustuksessa onnistuttiin niissä asioissa, mitä oltiin käyty lävitse ja paikkahyökkäys rullasi silleen ihan sujuvasti ja päästiin vähän siirtymästäkin tekemään muutama helppo. Ei mitään valittamista, ihan loistava esitys meiltä. Hyvä, kiitoksia Vimpelille, hyvät kotimatkat. Kiitos.